Intia on pelottava. Intia on kaunis. Intia on ihmeellinen. Tämä on ensimmäinen maa, jossa olemme koskaan kärsineet kunnon kulttuurishokista. No niin, tänään ollaan Intiassa. Tänään on meidän toinen päivä täällä Kolkatalla ja on ollut ihan tajutonta kulttuurisokkia kyllä. Me ei osattu odottaa, että Intia on näin ruuhkainen ja näin täynnä ihmisiä ja liikennettä ja kulkukoiria ja kaduilla on rottia ja kanoja teurastetaan tuossa ihan vaan kaduilla ja paljon kalakauppiaita ja ihmiset kantaa painavia kuormia päässä päällä ja kauheasti katulapsia joka puolella, ihan pieniäkin lapsia, vastasyntyneitä vauvoja nukkuu kadulla. Ihan niinku shokki. Kerjäläiset, myyntimiehet ja lapset vetelevät meitä jatkuvasti hihoista. Tuntuu, että kaikki vastaantulijat tuijottavat meitä. Emme uskalla kaivaa edes kameraa esille, koska pelkäämme tulevamme ryöstetyiksi. Mun piti ostaa tämmönen valeasu itselleni, tämmönen intialainen kaapu, että ihmiset ei niin paljon tuijottaisi, että jotenkin hukkuisi sinne massan sekaan. Rakennukset näyttävät rapistuvan kasaan. Kadut ovat likaisia ja vahvat hajut leijuvat ilmassa. Samaan hengenvetoon saatamme haistaa mädäntyvien kalanraatojen löyhkää vasemmalta ja nuuskia herkullista kaardemumman tuoksua oikealta. Tai ihastella katukauppiaan värikkäitä kukkakojuja ja kauhistella niiden vieressä makavaa kuollutta koiranpentua. Intia on ääripäiden ja vastakohtien keskittymä, jossa rikkaat ja kodittomat kulkevat samoja katuja pitkin. Näillä kaduilla käydään suihkussa ja pestään pyykkiä. Ulkona asuminen ja työskentely on monille ihan arkipäivää. Joka puolella nukkuu kodittomia ihmisiä. Välillä sekamelskaa seuratessa tuntuu kuin maailman loppu olisi juuri saapunut kaupunkiin. Onneksi pääsimme ajoittain rauhoittumaan kaupungin upeille puistoalueille. No niin, täällä ollaan. Psykedeellisessä hautausmaassa. No Titta, millaista on? Kuumottaako? Mua vähän kuumottaa. Täällä on kuolleet. Täällä ilmassa jossakin. Tuppa tänne näin. No niin, eli me ollaan saavuttu Intian Kolkatassa tämmöiselle hautausmaalle, jonka nimi on South Park Street Cemetery. Ja tää on 1800-luvulta, tai ehkä jopa aikaisemmin, niin ollut käytössä ja tänne on haudattu paljon ihmisiä. Ja tää on aika jännittävä paikka. Täällä on tosi paljon tämmöisiä valtavia isoja hautakiviä ja hautakammioita. Täällä on semmoinen aavemainen tunnelma.
Vasta nyt tiedämme, mitä kaoottinen liikenne todella tarkoittaa. Samassa ruuhkassa kulkee niin pöriseviä riksoja, pyhiä lehmiä kuin jalkapelillä vedettäviä kärryjäkin. Taksikuskit huijaavat raskaasti, joten Uberin käytölle annamme ison suosituksen. Kaupungin meteli on korvia huumaavaa, eikä se hiljene edes illalla. Auringonlaskun jälkeen kadut heräävät entistä enemmän eloon, kun ihmiset pystyttelevät markkinakojujaan katukivetyksille. Intialainen ruoka on erittäin herkullista. Elikkä me ollaan nyt ensimmäisessä kunnon intialaisessa ravintolassa ja täällä on nyt tullut pari tämmöistä voinaanleipää. Sitten meillä on chicken tandooria ja sitten on karria ja kanaa. Ja näyttää kyllä tosi hyvältä. Agra sijaitsee 200 kilometrin päässä Delhistä ja se on toiminut aikoinaan Mogulien valtakunnan pääkaupunkina. Täällä Taj Mahalin kotikaupungissa vierailee vuosittain turisteja tuplasti enemmän kuin mitä siellä asuu ihmisiä. No niin, eli ollaan just saavuttu Agraan, rakkauden pääkaupunkiin Intiassa. Me ollaan tämmöisessä pienessä halvassa majatalossa ihan Taj Mahalin vieressä. Majoitus Intiassa on suomalaisille edullista, mutta jos haluat välttää rotankolohotellit, yöpymiseen kannattaa sijoittaa enemmän kuin 10 euroa per yö. Ja eilen matkustettiin tänne junalla 24 tuntia. Me ollaan aika poikki, me just herättiin. Se junamatka oli ihan kaamea. Siellä oli torakoita sängyssä ja katto oli homeessa ja tosi pitkä matka, mutta onneksi selvittiin. Nyt me lähdetään katsoa, jos tuolta katolta sais kuvattua Taj Mahalia. Me kuultiin, että siellä on hienot maisemat. Oi! Kato! Hei jumala! Portin vartija. Aika tuiman näköinen. En mä kyllä tiedä, uskaltaako tonne mennä. Joku niissä apinoissa pelottaa. Joo. Siellä oli pieni vauva-apina. Nopeasti vaan. Wow. Mikä siellä? Ihan mieletöntä. Ihan mielettömän näköistä. Noniin, Taj Mahalilla ollaan. Joo. Helvetti. Tossahan nuo portit tonne on. Elikkä tänään illalla lähtee sitten katsomaan Taj Mahalin auringonlasku. Ja sen näkee kuulemma parhaiten joen toiselta puolelta. Ja huomenna sitten lähtee tonne Taj Mahalin sisälle katsomaan, että mitä siellä on. Aurinkoa tai auringon nousua on miltei mahdotonta nähdä, koska ilma on saasteista sumea. Se olisi nyt auringon nousu Taj Mahalilla. Eli tultiin tänne ihan heti pimeän aikaan ennen kuin aurinko nousi ja odotettiin tuolla valostumista jonossa. Ja sitten kun aurinko oli noussut, niin portit avattiin ja me päästiin tänne ihan ensimmäisten joukoissa sisään. Ja onhan tää tosi vaikuttava tää rakennus. Tää on valkoisesta marmorista rakennettu 1631-luvulla silloisen hallitsijan toimesta. Ja tää on rakennettu muistoksi tämän hallitsijan 3. vaimolle, joka oli hänen lempivaimonsa. Tämä vaimo kuoli synnyttäessään hallitsijalle 14 lasta. Ja hallitsijan sydän murtui ja
sen takia hän halusi rakentaa tämmöisen muistopalatsin ja mausoleumin hänen vaimolleen. Vaikka emme löytäneet Intiasta haaveidemme Aladinin linnoja, kultakaloja tai kaduilla tanssivia Bollywood-prinsessoja, kokemuksemme oli yksinkertaisesti ihmeellinen, kunhan ensin pääsimme yli siitä pahimmasta kulttuurishokista.